Katsotaan vähän tarkemmin, että millä siinä välineellä pro-pilkkiä pilkkii. Niin viittitko vilauttaa vähän sitä sun pyhintä? Mitä hittoa? Mitä sieltä tulisi? Miten niinku tällainen kala tai pilkkipaikka valitaan? Kommentoikaa, jos mun ranneliike on. No niin, täällä sitä ollaan. Jäille ollaan päästy. Tätä on odotettu tosi pitkään ja nyt se on vihdoin mahdollista. Se on pieni pohjustus. Mä oon viimeksi pilkkinyt 12 vuotta sitten. Ja siitä syystä mulla ei ole tää homma ehkä ihan niin hallus kuin voisi olla. Joten mä otin messiin Antin. Antti vähän opastaa meikäläistä tämän pilkkimisen jalon harrastuksen pariin. Ja katsotaan mitä me saadaan tänään aikaiseksi. Morjesta, on Antti. Lähtöisin tuolta Etelä-Karjalasta, Lemiltä. Pilkkiharrastusta takana nyt 30 vuotta, säännöllisen epäsäännöllisesti. Okei, tänään lähdetään liikkeelle perinteisellä pilkkivavalla, missä on tämmönen olles pystypilkki, about 5 sentin tapsi. Tää on aloittelijalle todella hyvä väline. Sitten tässä on näitä omia, harvemmin käyttänyt tämmöstä ohutta siimaa. 0,12, 0,10, eli morrivapa. Nyt on vähän isompi morri, jos tulisi isompaa ahventa. Sitten kisakäytössä minulla on sakuhaarukkavapa, erittäin hyvä kehimisvapa, jossa on tämmönen elluliukupilkki. Sitten tässä on tämmönen toisenlainen, vähän kevyempi malli, Sami Kainulaisen kehittelemä hiilikuituvapa, erittäin hyvä. Sielläkin myös ellupilkkiä, että tykkään käyttää näitä ellupilkkejä. Ja myös samanlainen liukupilkki kuin tuossa äskeisessäkin. Eli tässä olisi meidän arsenaali tälle päivälle. No niin, mä tuossa mietiskelin, että mä en ole ikinä ennen itse asiassa kairannut reikää. Koska mä oon ollut silloin niin pieni, kun mä oon viimeksi pilkkinyt, että mulla on joku muu aina kairannut, niin katsotaan miten tää lähtee. Ja meikäläisen eka pilkkireikä. Se onnistui hyvin. Vähän vinoa, mutta seuraava reikä paremmin. Veli vähän vinaa. Mikä arvosana? 1/5. Annetaan nyt 3, ettei tuu paha mieli. 3. Kiitti. Eli oikeesti joku 1. Sitten toi pistetään tohon noin. Pilkkäjät laittaa. Juuri niin. Turvallisuussyistä ja ei koira myöskään jäädy. Kyllä. Joo, mitä tää on vielä tuo jään syvyys? Katsotaan paljon täällä on. Tää on hyvä tsekka. Tässä näyttäisi kohvakerrokset mukaan lukieni 18. Laitetaan vähän uutta toukkaa koukkuun. 1. Oho, sieltä tuli mehu. Mehu kaloille. Siitä tykkää. Laitetaan vielä toinen. Nyt me napataan se yli 100 gramman ahven. Tuosta 1 houkutusveto. Pikku nypytystä. Kommentoikaa, jos mun ranneliike on. Värisyttelyä. Droppi. Eka kala. Ei se iso, mutta ahven se on. Kohdekala. Tästä on hyvä jatkaa. Pistees kaveri takas uimaan. Löytääkö perille?
tarkistaa toukat. Siinä ja sitten laitetaan vielä vähän surviaissääsken toukkaa, eli survaria tuohon mausteeksi ja katsotaan. Vettä on sopivasti. Löydettiin tämmönen penkan reunama. 5 metriä vettä. Noniin. Kala kiinni, kala kiinni. Affen. Ahven sieltä tuli. Tällaista on noussut nyt ihan hyvin tästä tänään. Tällaista 40 grammasta, mutta... Joo. Ei mitään valtavaa vielä, mutta päivä on vasta suht alueella. Joo, nyt ollaan aamupäivä harjoiteltu ja nyt alettiin sit pilkkimään. Me ollaan tässä kartan mukaan penkan reunamilla ja vedetään tätä penkkaa niin kuin vähän molemmin puolilta. 10-15 metriä reijän väliä kaataa, mistä löytyy sitten. Mitä jos sä vähän kertoisit katsojille tai jotenkin aloitteleville pilkkikalastajille, että miten niin kuin tällainen kala- tai pilkkipaikka valitaan? Miten siinä kannattaa ottaa huomioon esimerkiksi? Totta kai jos mahdollista saada kyseisen vesistön, mihin olet menossa pilkille, niin syvyyskartta, katsoa sieltä niemenkärkiä, karikkoja, luotoja, saaren edustoja, tietenkin tämmöisiä kohtia, missä penkkoja, missä vettä voi olla 2 metristä ja tippuu 4 metriin, niin yleensä niihin sit kala kerääntyy syömään. Et se on oppimalla, reikiä tekemällä pääsee aika pitkälle, mutta tietysti kokeneemmilta kannattaa kysyä neuvoa. Syvyyskartalta katsoa, että aha, tossa on 3 metriä vettä ja sitten on 5 metriä vettä, niin siinä voisi olla hyvä sauma iskeä. Ja sitten keväisin tietysti ojien suut, mihin kala kerääntyy ruokailemaan, tai voi olla happipitoisempaa vettä. Ja sitten kaikki tämmöiset selkäkivet, mainitsin äsken niemien kärjet, siinä kivikot, niiden lähistöt. Eli tämmöisiä vähän etsii semmosia, niinku, missä tavallaan pohja on niinku rikkonainen. Niin, tässäkin on nyt vissiin penkan reuna, missä me ollaan. Oliko tässä vettä kuinka pari metriä tuolla vähän rannemmassa vai mitä siinä oli? Joo, että tässä on nyt 5 metriä vettä ja kohta siirrytään tonne vähän selälle päin, että siinä on semmonen penkan reuna, taitaa nousee 3 metriä, eli siinä on aika hyvä penkan reunama, mihin ne kalat voi tulla sitten ruokailemaan. Joo. Tämähän on nyt, eletään helmikuuta, niin tää on aika vaikea pilkinnän suhteen, koska nyt on jään alla pimein hetki vuodesta. Ja vedet on kylmiä, niin kala on aika passiivinen, näyttäisi olevan tästäkään mitään tuu. Tästä on toukka. Joo. Tää haarukka vapaa siitä hyvä, että huomaamaton pilkkikisoissa, jos saa kalaa ja nopee, ei mene siimat sotkuun. Joo. Ja sit aina kun vaihdat paikkaa, niin näet sen syvyyden, missä äsken olit, koska siima kehitään tähän vavalle. Joo. Eli periaatteessa olisiko se, jos on niinku vaikka penkan reuna, niin millä välimatkalla reikiä kannattaisi tehdä, jos on vaikka koluttava sen penkan? Onko jotain hyviä etäisyyksiä? Kyllä me lähtisin, että siinä 5 metrin välein reikää. Totta kai jos kalaa löytyy, niin sit voi olla vähän tiheämpää. Joo. Totta kai reikiä ei saa ikinä tehdä liikaa, että kalaa häiriintyy. Niin. Nyt kun on pimeä aika tuolla noin, niin tähän kun tehdään 10 reikää, niin se on aikamoinen valoshow jään alla. Okei, niin, toi on hyvä ottaa huomioon. Tosiaan ollaan ihan uudella järvellä tällä kumpikaan aikaisemmin kalastanut. Tuolla ekat reijät oli tuolla noin 800 metrin päässä ja nyt ollaan siirretty tässä vähän matkaa tässä tää penkkaa, mitä me tutkitaan ja etitään kovasti. Tää menee aina tällaisessa höpöttelyksi kuvaa videoita. Nyt pitää meikäläisenkin rupea kalastaa ja vaihdetaan vähän spottia. Joo. Mitä
katsoa. Mitä sieltä tuli? Siika. Pikku siika. Enpä muista, onko ikinä ennen saanut, mutta... Aika nätti. Kiva ylläri. Kyllä. Vauhti. Tässä järvessä on siis siika. No joo, se tuli nyt ainakin selväksi. Selvä. Tämä käy meille erittäin hyvin. Hei, jos tykkäätte pilkkimatskusta ja haluatte nähdä tätä lisää, niin ottakaa ihmeessä mun kanava tilaukseen ja kertokaa kommentti, jos mitä mieltä olette, että pitäisikö tehdä näitä videoita lisää. Tämä on ensimmäinen pilkkivideo tällä kanavalla, niin olisi kiva saada vähän palautetta siinäkin asiassa. Pakko jo sanoa, että tämä pilkkiminen on tosi mukavaa puuhaa. Mietiskelin, että miksi mä en ole harrastanut tätä, ja tajusin, että mä oon pelastanut jääkiekkoa, niin mulla on ollut talvisin vähän muut menoa, ei ole hirveästi ollut vapaapäiviä, mutta nyt kyllä ehdottomasti tästä tuli uusi juttu. Ja onneksi nyt tuli vissiin hyvä talvi tänne eteläänkin, niin pääsee jatkossa tekemään tätä. Where is the fish? Hyvä kysymys. Mitä? Erittäin hyvä kysymys. Noniin. Pikku abbore. Mitä alkoiko se olles pilkki poimimaan? Se on se sun musta morri on nyt ollut kova. Vaihtaa toukka. Saakohan näitä toukkia heittää takas tonne. Ne voi olla houkuttimena siellä. Salainen ase. Toimii ainakin verkkojen laskussa. Mites se nyt tollailla? Tässäkään lajissa ei vissiin sotkuilta vältytä. Mitä? Eikö se muka muita ollut kotona? Tässä on näitä nyt tehty about 8 metrin, 10 metrin välein. Näitä kolutaan. Mä vedän tätä penkan reunaa. Tässä on 6 metriä tuossa montussa ja mä sitä reunaa on nyt kolunnut. Antti on tuolla. Se vetää tossa vähän matalempaa nyt linjaa ja koitetaan sitä kautta löytää näitä kaloja taas uudelleen, koska nyt on ollut aika hiljaista. Ei viittitkö vilauttaa vähän sitä sun pyhintä, kalastajan pyhintä rasiaa? Mitä sieltä? Joo, tässä on varatapseja. Tää ei ole se kaikkeista pyhin, että tän voi näyttää julkisuuteen. Eli täällä on tämmöstä erilaista morria, eri pituista tapsia, pienempää tapsia, jossa on hyvä syönti. Täällä on violettia ja keltapunasta pienellä mustalla iskupisteellä ja sitten on ihan oranssia ja punasta. Näitä on, tässä on vain mielikuvitus rajana, että mitä kaikkea löytyy, mutta kaikista pyhin on täällä taskussa. Ai, sitä siellä on ne kisamorrit. 30 vuotta nyt tässä pilkkiuraa takana. About 5-vuotiaan sen on aloittanut, mitä muistan, että isä on opettanut ja täytyy sen verran sanoa, että 94 perustettiin tuolla Etelä-Karjalassa KKV eli Kivijärven kalaveikot ja alusta lähtien ollut Heikaa mukana. Nykyisin voisi sanoa, että etäjäsenenä kun asun kaupunkiseudulla, niin harvemmin tulee pyörittyä. Tämä on erittäin hyvä harrastus. Ei tarvi illalla miettiä, että tuleeko nukkumatti vai ei. Ehkä voisi sanoa, että huolenaihe nykypäivin on, että katsoin noita ympäri Suomen pilkkikisojen tuloksia ja myös oman seuran osalta, niin nuorten sarjasta puuttuu lapset, voisi sanoa. Että siellä on sitä yhdestä 4 kappaletta tai
tai sitten ei ollenkaan. Et toivoisin, että nuoret innostuisi tästä lajista. Tämä on parasta liikuntaa ja koskaan ei tiedä mitä tuolta jääalta voi tulla. No niin, se on aika laittaa reissu pakettiin tältä erää. Oli kyllä ihan sikasiistiä päästä pitkästä aikaa pilkkimään. Olen löytänyt uuden harrastuksen siis itselleni. Jes. Kiitti Antti, että otit mut mukaan ja näytit vähän, että miten tätä pilkkimistä oikein taas harrastetaan. Ei, kiitos vaan itsellesi, että mukavaa oli. Että sanotaan näin, että eiköhän me yhteinen reissu vielä tässä tällä kaudella saadaan. Sen verran jäi hampaankoloon. Kyllä. Kokeillaan nyt kun pakkaset tulee, niin lähdetään seuraavaksi merelle. Niin, sulle. Uusi ympäristö. Sä oot pitänyt vähän isompia saalit, niin vähän hampaankoloa. Meikäläiselle tuo oli aika hyvä saalis näin alkuun, mutta tää on tällainen reenireissu, sanotaan näin. Joo, kipinä on nyt sytytetty. Jep. Joo, kiitos kaikille, että katsoit tänne asti. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!